Heinoset-sarja on jo edennyt 5. osaan. Mitä tapahtuu, kun Heinosen ostamasta lampusta ilmestyy henki? Heinonen tulee kotiin, hänellä on fölissä outo lamppu. Mikä tämäkin vanha romu on, Heinos kativaa mieheltään. Sehän on hieno lamppu, minä ostin sen torilta, Heinonen selittää. Eikä se ole vanha, myyjä sanoi, että se on ihan uusi. Taas sinua on jymäytetty, Heinosko huutaa. Myyjä sanoi, että se on viimeistä huutoa, Heinonen sanoo. Sinulta pääsee kohta se viimeinen huuto, Heinoska uhkaa, hän on hyvin vihainen. Heinonen katsoo parhaaksi poistua. Pistänkö minä tämän lampun heti palasiksi vai odotanko, että paiskaan sillä Heinosta päähän, Heinoska pohtii. Samalla hän tulee hieraisseeksi lampun pintaa. Tapahtuu ihmeellinen asia. Lampusta pelmahtaa outo olento. Minä olen lampun henki, se sanoo. Sinulla on nyt 3 toivomusta. Minä toteutan ne. Mikä vale, Heinoska huutaa. Sinä olet varmasti samanlainen tyhjän puhuja kuin Heinonen. Et sinä mitään toiveita osaat toteuttaa. Toivo jotain, niin näet, lampun henki sanoo. Ha, no minä toivon vaikka, että poju kasvaa saman tien 10-vuotiaaksi, Heinosko sanoo. Toiveesi toteutukoon, henki sanoo. Ja voi ihmettä, poju Heinonen ei enää mahdu vaunuihin. Apua, huutaa Heinoska. Mitä sinä teit minun mukulalleni? Muuta hänet heti ennalleen. Toiveesi toteutukoon, sanoo lampun henki. Heinoska ottaa sydämestä. Onneksi poju tulee ennalleen. Sinulla on enää 1 toive jäljellä, henki sanoo. Vai 1, Heinoska sydämistyi. Ei kai noita 2 nyt miksikään lasketa. Tietenkin lasketaan. Mitä laskuoppia rouva oikein käyttää? Elon laskuoppia tietysti, ja se on erehtymätön. Lampun henki on häijy. Minä en ole kuullutkaan mistään elosta, ja sinulla on jäljellä 1 toivomus, rouva hyvä, hän sanoo. Voi voi, mitä minä nyt toivon, Heinoska tuumailee. Olisipa naapurirouva tässä neuvomassa minua. Toiveesi toteutukoon, sanoo olento. Voi ei, Heinoska huutaa, tämä oli minun viimeinen toiveeni. Mitä minä täällä olen, naapuri ihmettelee. On kyllä viimeinen kerta, kun maistan mitään kotipolttoista. Siitä menee näköjään pää yhtä sekaisin kuin vatsakin. Täällä oli lampun henki, Heinoska selittää hätääntyneenä. Mitä sinä sanoit? Oletko sinäkin juonut kiljua? Naapurirouva ihmettelee. Tässä lampussa asuu henki. Hinkkaa se esiin, niin se toteuttaa 3 toivomustasi. Minä olen lampun henki, sinulla on 3 toivomusta, sanoo henki. Ihanaa, minä olen aina halunnut olla hoikempi, riemuitsee naapurirouva. Toiveesi toteutukoon. Hui kauhistut, en minä tällainen kuiva knääkkä tahdo olla, eihän kustaan enää tiedä, mistä ottaa kiinni, naapurirouva kauhistelee. Voi mikä älytön toivomus, Heinoska tuskailee. Minä tahdon, että sinä muutat minut ennalleen, naapurirouva vaatii. Toiveesi käyköön toteen, sanoo lampun henki. Nyt sinulla on enää 1 toive, käytä se viisasti, Heinoska hätäilee. Mitä minä toivon, naapurirouva miettii. Toivo jotain, mistä on meille molemmille iloa ja hyötyä, Heinoska neuvoo. Hyvä on, minä toivon paljon hyvää juotavaa. Tämä toive onnistui hyvin, Heinoska riemuitsee. Vaan Heinonen saapukin kotiin ja pilaa rouvien olutkestit. Kaljoitellaanko täällä keskellä päivää, hän ihmettelee. Nyt sinäkin hierot tuota lamppua, Heinoska vaatii. Minä en hiero mitään, Heinonen sanoo ja aikoo lähteä torkuille. Patalaiska ukko, nyt hiero tätä lamppua, Heinoska määrää. Henki ilmestyy taas. Näkeekö Heinonen, huutaa naapuri, tuon lampun henki, nyt sinulla on 3 toivomusta. Ja siinä tapauksessa minä toivon, että naapurin ämmä lähtisi täältä pois hölöttämästä Heinonen mutiseen. Hänen toiveensa toteutuu. Senkin hölmö, hermostuu Heinoska, sinun piti toivoa jotain viisasta. Minä toivon, että sinä olisit edes minuutin kiljumatta, Heinonen sanoo. Sekin toive toteutuu. Heinoskalta menee ääni. Voi ei. Hän haluaisi neuvoa miestään viimeisen toivomuksen tekemisessä, mutta ei saa puhuttua. Käy juuri niin kuin Heinoska pelkää.
Toivottavasti uni tulisi pian Heinonen mumiseen ja alkaa saman tien kuorsata. Torkut kestävät vain minuutin verran.